Pyrimme siihen. Pari hyvää sitaattia, joita mä toivon vieraiden kommentoivan. Oikeastaan 3. Aloitetaan Teemu Mäen lohkaisulla ikään vuodelta 2002 ja saman pöydän äänestä. Teemu Mäki on sanonut, että jos aikuiset suomalaiset ihmiset uskovat horoskoopeihin, niin peruskoulu on epäonnistunut. Kaarina kommentoi väitettä. Helppo tämmöisen on kysyä. Mutta vielä hämmentävämpää on se, että koulutunteilla voidaan käsitellä sellaista asiaa kuin horoskoopit ikään kuin sellaisena keveänä lisänä, mutta se on kuitenkin ikään kuin sen aineen sisällä käsiteltävää asiaa. Se on yleissivistykseen. Jos me elämme tässä kulttuurissa, jossa suuri osa suomalaiset uskoo horoskooppeihin ja niistä puhutaan, niin voi olla hyvä, että koulu vähän valistaa astrologiasta myös. Jos siinä säilyy se metataso, että kerrotaan tämä konteksti, mihin tämä liittyy, eikä kysellä pelkästään, että onko se leijona vai jousimies. Itse musta tuntuu, että Kari Enqvistiltä ei tarvitsisi tätä kysymystä kysyäkään. Kysytäänkö nyt kuitenkin? Kyllä minun ihan hyvin voi puhua horoskoopeista koulussa, mutta tosiaan se täytyy asettaa siihen kontekstiin sitten, että ja kun sanotaan, että ihmiset uskovat horoskoopeihin, sitä voi sitten keskustella, mihin mittaan ja millä vakavuudella ihmiset oikeasti uskovat siihen. Ja tietysti yksi ulottuvuus siinä sitten on se, että onko niissä jotain luonnontieteellistä pätevyyttä. Tai mikä on niiden asutushoroskoopia näkee kaikkialla, ja jos koulu ei niistä kerro, niin ehkä sitten se tieto ja asennoituminen menee harvaiseksi. Mun tunnella horoskoopeista, mutta niin, varsin kriittisessä tai kyseenalaistavassa sävyssä. Toinen sitaatti on ehkä jo kliseeksi asti muotoutunut Termo Paasilinnan aforismi, mutta sanon sen nyt kuitenkin ja pyydän kommentit siihen. Paasilinnahan on sanonut näin, että vain itse oppineet ovat oppineita, muut ovat opetettuja. Näinkö se menee, Kari? No, tämä on todella siis klisee ja siinä on se sellainen romanttinen jalon villin ajatus, että totuus ja tämä näkyy monessa muussakin, että totuus jotenkin ei löydy Helsingin herrojen ja rouvien piiristä, vaan totuus on tuolla jossakin kansanmiesten suussa. Vilpittömien, vääristymättömien ihmisten suussa, mutta tämähän nyt ei tietenkään ole totta. Se on oikeastaan sellainen hokema, jolla on niin helppo väistää sitä vastuuta opiskella ja oppia. Ei mun tarvi opiskella ja oppia. Laiskan ihmisen Ei, kyllä. Ei kerrota koululaisille. Varmaan ymmärtää loikitoa, mutta siinähän se tarkoittaa sanotaan, että itse oppinut. Eli eikä siinä oppimisen vastaista sanomaa ole tuossa lauseessa, vaan että se, joka minulla se liittyy siihen, että siellä oma muti täysin on itse opeteltava, ne on itse nimenomaan opettava, että se tavallaan auta, että niin kuin sä itse sanoit sitä, että jos ei osaa soveltaa, että ne on siinä mielessä, ne on opettava henkilökohtaisuus. Usein siihen liittyy myös ikään kuin tangentiaalisesti se ajatus, että se oppi, joka on itselleen sitten opettanut, se on jollakin tavoin ristiriidassa ja arvokkaampaa oppia kuin juuri tämä Helsingin herrojen ketkuilu, joka on tämmöistä vääristelyä. Varmaankin ollaan sitä mieltä, että ihminen voi olla hyvinkin sivistynyt ilman mitään muodollista koulutusta. Ja totahan ei tarvitse vastakkainasetteluna siinäkään mielessä nähdäkseni ajatella, että eihän koulu hyvin rajallisine resursseina kuitenkaan pysty jakamaan kovin paljon tietoa. Suuri osa tiedosta hankitaan joka tapauksessa jostain muualta. Eli siis yksi koulun tärkeimpiä tehtäviä on semmoista kivinäästyttää, että oppiminen on hauskaa ja uteliaisuuden henkeä, että sitten ei ainakaan tappaisi sitä oppimisen ja sivistämisen ihan. Että kolmas sitaatti, tämmöisen on kyllä monikin, mutta viimeksi sen kuulun kirjailija Hannu Raittilalta, joka sanoi, että koulu huijaa kymppityttöjä. Eli ajatus on se, että se tieto, se sivistys, ne asiat ja tavat, joilla koulussa asioita opiskellaan, niin onkin sitten sellaisia, että niiden koulun jälkeisessä elämässä
käyttöä, eli opettaako, on myös puhuttu tällaista feminiinisestä sivistyskäsityksestä, joka sitten ei toimisi koulun ulkopuolisessa maailmassakaan. Uskotko, että asia olisi näin? No tästä asiasta en mitään tiedä, jos itseäni... Helpointa on puhua aina aiheesta, josta ei tiedä. Jos itseäni mietin, niin tavallaan, että ehkä se voisi pitää paikkansa, että mä olen ikinä ollut kympin tyttö, että siinä mielessä ei ole mitään tämmöistä niin huijatuksen tunnelmaa ollut. Kyllä mä ymmärrän, mitä voi ottaa niin vitosen ihmisen, että ei ainakaan huijata. Siinä mielessä kyllä hän sitten sanoo, että ainakaan se, että ei ole ollut kympin tyttö, ei ole estänyt niin kuin aikuisen kansalaisen elämää millään tavalla, sanotaan näin. Pikemminkin päinvastoin. Niin, kyllä tässä tietysti joku pieni perä voi olla, mutta toisaalta fakta on myös se, että ne, niin kuin sanotaan, että koulun valot himmenee hyvin nopeasti, kun sieltä lähtee pois. Että koulun jälkeen ikään kuin, ehkä se mikä tulee yllätyksenä nuorille on se, että kun koulusta pääsee pois, vaikka ylioppilaana, niin sitten täytyykin löytyä vielä suurempi vaihde. Ja aivan toisenlainen vaihde. Se ei niin kanna sitten kuitenkaan kovin pitkään. Olipa sitten 10 tyttö tai 5 poika, vaan täytyy niin olla valmiuksia tehdä jotakin aivan uutta.